Huomenta sanot täältä Siuntiosta. Kello on vähän jälkeen 7, niin kuin se oli eilenkin tähän aikaan aamusta. Mäpä kerron teille tarinan, kun nainen teki rikoksen eilen. Tosiaan eilenkin tuli 7 jälkeen töihin ja siinä työpäivä tässä ja vaimon kanssa pakattiin, niin kuin maanantaina on paljon noita verkkokauppalähetyksiä ja näkyy olevan nyt tänäkin tiistainakin sitten kuitenkin. Kiitos taas teille, kun olette tilannut hyvin tavaraa, niin siinä meni päivä ja ajettiin puita sitten ja Miken kanssa ja sitä ja tätä ja Mikke teki tuo seulakauhan käymään kattoon kohta niitä juttuja ja sitten yhden ulosvetäjän pojan moottoripyörä magneetoon ulosvetiin, niin kun siellä lepo kone kiinni, niin poika purkanut sen, niin tehtiin siihen ulosvetäjä sitten. Ja no, mutta eilinen päivä meni siinä mukavasti sitten, kunnes sitten 16.40 jotain, niin lähin puukuorman kanssa tuonne Siuntio Kolaholmeen niin suuntaan. Ja se oli asiakas sitten sanonut, että se on sieltä mökkialuetta tuolla Pikkala golfkentä ja oikein varakkaita taloja mökkejä siellä. Asiakas sanoi, että siinä on portti siellä, kun mennään ja antoi sitten sen koodin, millä pääsee, että hän on itse Helsingissä. Ja sieltä saa sen koodin takkaa, sitten koodilukon takkaa, niin sen avaimen siihen portin lukkoon. No minähän meni siihen, kaikki meni hienosti siihen asti. Tulee kuulkaa nainen niin silmälasin päin ja semmoinen mustavalkoinen koira mukana ja kyläpoliisi. Että millä asialla siinä portin takana on menossa sitä avainta ottamatta asiakkaalle viemässä polttopuita. Mikä asiakas se semmonen, että niin sä sen koodin näpyttelet sinne ja otat avoimen, mutta en tiedä, että niin tässä on yrittäjä ja on asiakkaalle viemässä puita, niin hirveä tenttaaminen kulkaa alakoja vaikka ja vai semmonen asiakas. Mä että no semmonen asiakas, tässä on yrittäjä nyt töissä ja ei mulla kiinnosta sinun kanssa rupaatella, että mene nyt pois siitä eestä ja pyöri siinä portin eessä ja mä että anna sakko, jos tässä ollaan laittomalla asioilla menossa ja sitten sitä pääsee avaimen takaisin sinne ja takikkaan siinä oli suukopua puoli ja toisi. Mulla on siis tympäsimä, että mikä homma tämä, että niin tuut yrittäjää häiritteen työmaalle. Että, niin kuin, että ootko sä, kun sä oot siellä sosiaalitoimistossa tantta, niin tullaan häirittäjä. Tullaanhan sinne varmasti häirittäjä huutamaan niille toki. Mutta se jatko itse sitten vapaa-ajallaan toiselle niin kuin, tai yrittäjälle tämmöistä toimenpidettä. Ja no, minä pistin sen portin takaisin kiinni sitten, kun ajoin sitä läpi ja menin sinne talloon taikka mökille, iso mökki, niin että 99% suomalaista ei ole semmoista talua alla, mikä oli se mökki siinä, no se on sivujuonne. Kippasin sinne puut ja tulen takaisin ja näppäilin koodilukon taas siihen, niin ei avainta missään. Miettikää, tämä nainen vei sen avaimen siitä, kun se oli joku tosiaan kyläpoliisi sillä alueella. Minä jäin portteen taakse ja soitin sitten asiakkaalle, mitä nyt tehdään, se oli ihan, että ei voi olla totta, että ei sitä ole oikeutta viemättä, no ei varmaankaan ole. No hän lähtee Helsingistä ajamaan ja lähti sitten tulemaan, mutta samalla sanoi, että hänellä nyt aikaistuu vain se tuleminen sinne, että tulee ne puut sitten laittaa, mutta että niin, siinä menee aikaa, tietenkin menee 60 kilometriä. No. Sitten, että siinä voi joku tulla tietenkin sinne sitten mökkiläinen tai joku muu, että siinä on jokunen niitä mökkejä. Minä otin siinä melko pitkään. Niin sitten pariskunta tulee autolla siihen ja pääsee sieltä pois. Mutta siinä välissä soitin poliisille sitten, että mikä tämä kuvio on tämmöinen, niin vapauden riisto. Työkaluineen päivinne lukitaan, eli käytännössä minä en pääsin, minä kävelleen siitä, mutta mulla omaisuus jäi sinne. Ja kun yrittäjä työssä, niin olisi jäänyt sinne portin taakse. Ja on vaikka mitään muita rikosnimikkeitä siihen olisi voinut latella ja keksiä. Ihmiset on valmiita tämmöiseen sen takia, kun ei halua. Tämäkin varmaan, niin se ei ollut ikään hävinnyt ehkä kenellekään elämässä, eikä halunnut hävitä. Ihan niin kuin myös joku taistelija ja tappelijakaveria ja joku semmoinen, joka piti niin kuin väkisellä voittaja lukita. 10 tunnin työpäivä jo siihen mennessä, mä vain haluan kotia, mä vien nämä puut ja haluan päästä kotia ja sillä se ei puoli, että pitkä työpäivä on. Niin ei riittänyt, se piti puoliksi tunniksi vangita minut vielä sinne
portin taakse. Niin jatkossa on mulla niin tota rälläkkä tota niin peräkontissa ja vaikka minkälaiset työkalut, kun mä lähden johonkin, niin se on varma, että mä rälläkön poikki ne portit siellä. Mä en itse vaikka linnaa sen takia sitten, että oman vapauteni vapauta. Siihen on nyt tullut sorraa meille ja tänään tulee tuota sementtiä ja muuta. Tämän taputtelin, tasoittelin tuossa viikonloppuna ja kaivurilla. Eli tuota kiskoon noita reunoja vappaksi ja tuon takaossaan melko pitkälle senkin kävin läpi. No sitten tuota, tulee muuten vessaa ja pitää nyt suojata kaikki tässä tyyni takaisin. Tuota, nyt on yhtäkkiä taas muuttunut, niin tänne eli loppuviikolla luppaa vesisä. Että on se kyllä pölissykki, tää on tosi kuiva tämä piha ollut, että hirmu pölinä. Tässä on tietenkin jonkun verran sekoittunut tähän pihaan tuommoista mullaa sekaasta kai sitten, vai tai ihan hiekkapölyä. Ja multaakin se voi olla. Koska täällä on tämmöistä näin nämä reunat. Ja siellä on osittain niin kuin iso mursketta täällä tämmöisen mullaan seassa. Mutta että tässä on kuitenkin ihan kantavaa sitten tämä. Niin nämä olisi tarkoitus käydä tällä lailla läpi nämä portteerien kun aijan reunukset ja oikoon vähän noita aitoja. Ja noita mustia muovialustoja, mitä meillä oli siellä kasa alla. Niin ne tänne pohjalle, niin sitten saa näitä pönttöjä tähän, pitkä tiu tähän jatkossa. Ja nämä rompolit sitten tuota tamputellaan tuonne johonkin muualle. Ja mursketta siellä on vähän seassa, ei nyt saa seulottua ihan kaikkia, mutta ihan tästä tuli hyvää tästä seuloimiskauhasta. Siihen Mikke täppäsi tuon sovittimen ja sitten 50 millin välein ja tuolla takana on vähän enempi väliä, niin rosteritankua kommeita. Sitä nyt sattuu olemaan tuolla, niin pistettiin siihen. Mutta tuolle saa aika nätisti tällä tipsuteltua. Pitää katsoa tuossa tuota päivän mittaan, ruveta siivoamaan tätä pois. Joo, lähdetään tästä kohti syöksyy uutta päivää. Tämän pitäisi tuota niin, tähän tosiaan niin tulee finvoamit pistää tämän pohjalle kaivan tuosta. Tulee tänne asti semmonen 4x5 metriä laatta ja tuota, tähän vähän seinää sitten, että kun tuo alempana tieten, niin saadaan kallistukset. Täältä ohjataan veet tuonne tulevaan louriin ja sinne loorista putki sitten tuonne kaivolle kaivetta. Niin tuota, saadaan veet ohjattua pois. Kourut on tilannut kans sinne ja lumiesteet on. Joo, kuun lopussa on tässä komppaniassa tuo loppukatselmus, niin pitäisi saa ennen sitä kaikki paikolleen tässä, niin semmonen. Minä olen tuossa kysynytkin ja olen kysynytkin nyt yhtä tuttua, niin tuota, noin kuukauden tai jonkun viikon työsuhteessa, mutta en ole vielä saanut vastausta, niin ottaa varaa kysely. En minä kyllä vielä vastaa puhelimeen. Ei ole auki vielä. No, videon teko kesken. Niin tuota, semmoiseen konnerassaaja, jos oot hyvä tuota, niin konekorjaaja. Niin kyllä se olisi tuo jontikka pitäisi ruveta korjaamaan tuossa ja olisi kanijaa öljynvaihtoa ja olisi startinvaihtoa yhteen tuohon rinteriin ja valamettiinkin pitäisi öljyt vaihtaa, se nyt ei ole iso homma ja rengastöitä, olisi rengaskoneet on tulossa nimittäin kaikki tuohon meille kanssa. Niin olisi varmaan jonkunlainen työsuhe, jos olet joku konekorjaaja rassaa ja oikeasti osaat tehdä, harjoittelijaa en nyt kaipaa vaan ammattilainen tuohon tuota. Niin, voisin tarjota tuota ainakin kuukauden pätkän ja sitten voi katsoa. Voi siinä olla muutakin hommaa sitten, jos on valmis muutakin tekemään. Ajelleen noita koneita pitkin pihoja. Mutta tätä olen kysynyt yhtä tuttua ja hän katsoo varmasti näitä videoita sitten, niin, mutta älä pahastu, niin kun vastausta odotellen, niin pitäisi saada toinen. Jos on kieltävä vastaus, niin saa toinen tuota vaihtoehto siihen rinnalle. Että niin joskus aina tässä käy joku kysymässä, että otatko töihin johonkin hommaan ja johonkin hommaan. Niin jos on nyt koneen korjaaja ja oot työtön vaikka, niin tuota,
voisi tulla tuommoiseen jopiin. No, loppuneen kiusaukset. Mikke lähti viemään nyt niitä kuivia niin sanottuja roskapuita meille, lavoja ja muita jätettä, niin täyskärryllinen tuonne roskarollille Lohjalle sen, että viiä. Tunti siinä menee ja kyyttiin lastaaminen saa ilmaiseksi sinne vii. Mutta tässä vähän tämä idea nyt niinku hahmottumassa meillä tämä, ja laijasta ollaan niinku käsin tosi liikkeellä. Ja käytetään näitä muovilavoja tänne, niin ne kestää iäisyyteen. Ja kahteen riviin pönttöjä yksi päälle. Ja tähän etupuolelle pannaan noita porukalla. Taas niin noita metallihäkkiä, noita harmaita. Niihin tehdään vai jatko-osat, että saadaan 1,5 kuutioisiksi nuo. Ne laitetaan eteen puoleen sitten. No se on vaan semmoista. Minäpä rupeen katsottapa miten se naukasee tuo kaivuri. Ihan pieni näyte. Sehän mulla on ihan täysin harrastehomma. Niinku harjoittelua siis. Harrastehommahan tämä on koko touhu mulle. Puuhastelua jo toisessa polovessa. Ja vettä kanssa. Ei tiedä yhtään milloin tuli kortti, taisi tulla täyteen, niin otetaan vähän vielä siihen. Ekosta harrasteluhan tämä on. Thank you.
tästä kahava irti täällä, kun tätä on näplähty tätä. Joo, lukkoruuvi löysällä tuosta. Tää hakkee kiristäs säättä. Lähtee tuo kahava irti, näittekö? Ette varmaan nähnytkään eikä kuullutkaan. Tää hakkee tuota avaaja säättäs. Tämä rempu luo tuossa. Löysällä vaan tuo. Niin, justiin, niin tälleen tarkoitus vähän seulua tuo pintaröpö pois ja muovilavat siihen asettuu sitten. Tälleen kävän läpi tämä. Ja aika paljon tulee tuota rötkyä, mutta kyllä se tuonne uppuaa sitten tuonne takalaito. Vessassa tulee joskus takalaito. Joskus tulee kyllä etulaitonkin. Se tarkoittaa kyllä, että menee lattialle sitten seisalttaa. Valtran taakse passaava valo suoraan. Oikea ja vasenkätinen. Tämä on Valtra-valo nimellä ja Forteihin ja Viatteihin. Eli kaikki mikä lakkaa V-llä, Valtra ja Forte ja Viatti ja mikähän vielä oli, niin tuota siellä mihin tämä passaa. On niitä muitakin mitkä lakkaa V-llä, Venti ja Volvo ja mitä niitä on vielä? Verkku tuli jo. No. Niin oikea ja vasenkätinen on näissä, niin pystyy ostamaan niin kuin näin käsiin. En tiedä, menneekö. Se on tämän vuoksi, kun tämä muotoilu on tämmönen. Näettekö, tässä on tämmönen ouempi tätä yllätä ja näin. Käydäänpä katsoa, mitä mä tuolla on kaivannut, mutta nyt tuota. Nyt tuli remontin korjuuta sitten tuohon. Remontin korjuuta tuli tuohon meidän tuohon Lamborghiniin nyt. Minä kaivuroin tuonne tuota. Tuonne jos näkyy, niin kaivuroin nuo kyyttiin tuolta nuo maat jo tuohon. Tuohon kärryyn. Mikki on etelleenkin reissun päällä rakennustarvikkeita hakemassa tuolla. Mä sain täällä aika paljon aikaiseksi, mutta sitten tuota. Sitten pysähtyi minun eteneminen. On kaivettava uudesta poterot tähän hommaan. Mä tuolta niinku ajatuksena oli, että tuonne on hyvin mursketta paljon ajettu, semmonen 30 senttiä, niin minä rouhin näitä pois täältä tätä mursketta ja ajan tuota mössiömaata noille reunoille ja pistän takaisin sittenkin mursketta, mutta tuolla on tuommoinen siivo. Siirsin se, se oli tuommoinen kämppä, niin siirsin tähän se. Kämpän takkaa paljastui tämmösiä, niin tota tietenkin jos minä myön nämä, niin johan minä kohta tarvitsen johonkin vantteita ja ynnä muita, mutta näistä on ihan hyvät renkkaat niin kuin johonkin tuota kotolavettiin tai muuhun, niin tuota 5 rengasta on täällä, niin paljonko tarjottaa? 10-22, mitähän niissä oli, 22,5 tuumasia. 3,15, 8,22,5 ja joku muu. Tarviiko joku noita aina tota, ennen kuin minä tarvitsen sitä johonkin. Niin se remontin korjuu mikä tuli, niin tota. Minä että mikä tässä keikulassa on, kun tämä ei tota. Niin. Oho, javu, niin eihän se, kun siinä on tuommoinen välimatka tuohon toiseen nyt tällä hetkellä. Nivelle. Ja ihan väliä tuo nivelkin, mutta se nyt osamaa pitää pyöritellä paikulleesi. Minä että on kyllä ouvosti, kun näkyy menevän eturenkkaan eri suuntaan kuin takarenkkaan, kun katsoin. Meni niinku koira vinouttaa ajokoira. Mutta siitä tuo lähtee puhistumaan tämä pihaoma, saadaan tuonne tilaa ja noita häkkiä ja puita kanssa. Kaikkia rospuuttoja sinne. Mikki kävi viemässä ne puut sinne. Eikä maksanut mitään. Se oli ihan täyskärryllinen, että täytteen tiiviisti pinottu. Mutta nyt ne on siellä sitten, että elikkä kyselee, joka kysyy, niin taas tulee tikulla silmään, joka nyt jälkikäteen kysyy, että minä olisin ne puut ottanut. Sinne meni sorttoasemalle. Voi olla, ettei kukaan kysykään, mutta yllättävän moni niistä kysyjä oli tulossa eikä tullut. Nyt minä rupeen vähäksi jakkaa pakkaamaan tavaroita tuossa lähetyksiä. Kello on 2.